No niin, tällä kertaa taas avellaan näitä CSGO-bokseja. Nyt mä oon siirtänyt näitä tolle mun smurfille, eli ei tarvi ihmetellä tuota nimeä tosiaan, eli tää on semmonen mun perseilykäyttäminen. Mä en pelaa kavereitten kanssa silloin, kun ei jakseta yrittää tai muuten vaan halutaan pelata sille vähän rennummin. Niin tää on tehty sitä varten, ja mä siirsin tälle nyt 9 avainta. Mä en usko, että näistä tulee mitään hyvää, mutta aina saa toivoa. Sitten tässä näkee 2 tarrakapsuleja, mikä voisi ihan läpällä avata sitä vielä loppuun. En tiedä miksi, mutta ihan muuten vaan. Eli lähdetään nyt vaikka eSport Summer Caseista ja taas kerran mä oon oikeesti ihan yllättynyt. Siihen videoon tuli 900 ylitte likejä. Siis ihan älytöntä. Mä en ymmärrä niinku, miten toi voi olla mahdollista niinku. Te vaan niinku rokkaatte överiä. Arvokkaa paljon mulle tulee tästä motivaatiota kuvata lisää teille näitä videoita ihan älyttömästi. Siksi mulla on nyt 2 videoa per päivä. Ihan koska mun riittää nyt motivaatioa. Ja se on mun mielestä hieno juttu. Ja otetaan sitten tommonen Phoenix. Itse asiassa otetaan näin, otetaan toi 2, koska silläkin on tietysti merkitystä. Vaikka ei nyt olekaan, mutta. Ja otetaan sitä umppia. No, ei näistä näytä oikein mitään hienoa tulevan. En sit tiedä, onko siinä se määrä, niin kun mä katsoin nyt 5 videoa, niin se sanoi, että mitä pienempi rankki ja mitä enemmän pelannut, niin sitä hyvämmällä chanceissa tulee niitä droppeja, mutta mä en ihan usko tota, että. Mutta se saattaa olla sit tyyli. Se on mun mielestä ihan vaan niinku tuurista kiinni, että mitä sieltä tulee meinaan. Niin. Se saattaa olla sen 1000 boksin jälkeen, tai se saattaa olla sen toisen boksin jälkeen, tai ensimmäisen, ei sitä ikinä tiedä. Mikä on aika harmillista. Ja PP Bison Blue Streak. Tämmöstä skinni mä en tietysti oo nähnytkään. Mä saisin tietysti varmaan Battle Scarredina niinku tossa taas näkyy. Ja ihan vaan, että koska te olette aivan mahtavia kaikki, niin olisi hienoa, jos tähän voitaisiin kanssa saada 450 likejä, niin meikä lataa taas huomenna uuden case openingin, mikä onnistuu multa ihan 100%, koska tiedän, että te pystytte siihen. Siinä meni toi hieno, mikä tää nyt on, klokki ohitte. Mä tykkään tosta water elementalista, mä oon halunnut se, mutta mä en raskinut hommata sitä, en tiedä miksi. Ja umppi labyrintti, nyt näyttäisi olevan faktorin juoni kuntona. Ihan siisti. Ja tällä käyttäjällä tosiaan ei yhtään boksia avattu, ellei oo ihan väärä. Saatan olla toki väärässäkin, mutta mun mielestä tällä mä en oo yhtään boksia avannut ikinä. Mutta tää nyt ei mulle mikään yllätys, että mä ei tää tietenkään mitään saada. Siis mä en saa ihan oikeesti ikinä mitään näistä bokseista. Sitä on vaan mun tuuria tai jotain, en mä tiedä. Ja joo, umppi. Montakohan me ollaan näitä revitty näitä umppeja tässä jaksossa? Ollaan ehkä 8 boksia avattu ja saatu 5 niistä ainakin umppeja. Mutta tää nyt ei yhtään yllätä meikää. Koska, niin. Tiedätte kyllä, mä tuun valittaa tästä jokaisessa videossa, mitä näitä case openingeja tehdään. Koska, ainut mitä mä saan, SSG, Negevi ja umppi. Joo, Negevi. Bratatata. Cool name. Ja avataan sitä viimeistä boksia ja sieltä tulee P250 Supernova. Mikähän skini tää tämmönen on? Alright. Joku space shitti. Ja ahan, tarviiks näihinkin avaimet? Okei. Okay. Selvä, selvä. Avaa sopimus. Saadaankohan me tästä näin? Ei. Entäs näitä? Näitä. Kattokaa monta nekevi tässä on. Ja SSGtä. Ja umppia. Kattokaa ihan oikeesti. Siinä on 3 negeviä, 4 umppia, 2 SSGtä. Tää on täydellinen kombo. Ihan oikeesti. Kirjoitetaan vaikka tolleen. Noin. Nyt sieltä tulee joku Karambit Slaughter, vaikka ei sieltä voikaan tulla, mutta sieltä tulee silti. Ihan vaan koska tii. Noni. Otetaan sitä Famas Kersanttia. Ja boy. Minähän kuntoon mitä saatiin. Field tested. Jes. Tää on ihan näppärä kyllä. Joo, niin mä arvestan, että oli Battle Scarred. Joo, mutta siinä oli taas tää meidän case openingi. Toivottavasti piditte. Jos tähän video tulee 450 likea tänään, meikä uppaa taas huomenna uuden videon. Ja ei mulla oikeastaan muuta. Me nähdään huomenna toivottavasti uuden case openingin parissa. Se olisi vaan morjes.